ärsyttää tää pyörä ihan sikana. Vitsi mikä vehje. Oi, terve! Ajan myötä niin tän kanssa vois päästä ihan sikalujaa. Mä väitän. Se on niin kevyt. Se on niin paljon tehoa. Pyörä tarvii enemmän taukoa kuin meikäläinen. Ciao. Siellä on polkimet. No, ne on sitä stelttiä varten. Siellä on SRAMin XS-vaihteisto. Aika hazardilla paikkaa, mutta niinhän se on kaikissa maastopyörissä. Ja ne jotenkin näyttää tulevan siellä perässä joka tapauksessa. No sitten, siellä on se voimanpesä, se moottori. Tää on 1800 wattituntia ja jotain tyyliin 42 volttinen mä laskin. Täällä on erittäin vahva bashplate, erittäin vahva, sanon hyväksi sitä. RockShox Boxerin takaa ja edessä, takaa ja edessä, mä saat siis, tämä on taka, toi on etu. Erittäin hyvät säädöt on täällä. Täällä on reboundi, tuolla on komppi, toiselle puolelle laitetaan ilma. Siellä on joustomatkaa erinomaisesti. On saanut näköjään lyömään sen pohjiin, mikä on hyvä juttu, silloin se toimii. Iso takaratas, niin kuin huomaatte, ketjun kiristäjä siellä tekee tehtävänsä niin kuin pitää. Tää on alumiinia koko vehje. Jarrut on erinomaisen hyvät. On kelluvat levyt, se on nelimäntäiset puristimet ja MT7 Makuran noi kahvat. Ja sitten mikä toi on toi kaliberi tuolla, sekin on Makuraa, se on todella hyvä. No sit jänniä yksityiskohtia, katsokaa. Tämä on 3D-tulostettu tää. Tää on jostain elastisesta muovista 3D-tulostettu, mutta näkyykö siinä se printtausjälki? Ja Svalbard-renkaat 27,5 tuumaa. Sen verran vielä mietin tästä vehkeestä. Toi ääni on hyvin samanlainen kuin Kubergissa, jonka testasin. Ja sit näitä myydään 3 eri versioa. Siellä on se Rookie, Pro ja Ultra. Kaikissa on samankokoinen akku. Niissä on vaan eri tehot ja mä väitän, mun miehenvaistoni sanoo, että kyseessä on loppujen lopuksi sama setti, mutta eri virityksellä. Eli ihan vaan sähköisesti annetaan sitten lisää jerkkua sieltä. Ja mitä enemmän jerkkua, sitä vähemmän rangea. Tommonen yksinkertainen mittari, siellä on hissitolpan leverit, plussa tai miinus asteeseen. 1, 2, 3, 4. 1 on semmonen vedetäänkö sormikoukkua, 2 on semmonen painitaanko, 3 on haluut se turpaa ja 4 on mä tapan sut moodi. Tällä ei tamperelaisittain, tossa on vaihteet. Sitten tää kaasukahva on sama mikä mullakin on, Dominon sähköinen kaasukahva, se on parasta mitä markkinoilla löytyy. No niin, ollaan täällä metikössä kokeilemassa boxbikea. Eli nyt ollaan oikeesti, tää on siis vatkain oikein. 38 kiloa ja 14 kilowattia. Mutta tossa jouduttiin huomaan se, että vaikka meillä on tämmönen Suomen köykäinen suvi 3 astetta, niin tää ylikuumeni ja lakkaus kulkemassa amatöörin alla. Eli siinä oli huonompi juttu. Mutta 27,5 tuumaiset renkaat ja kunnon maavara niin tekee tästä tämmösen suomalaisen ikävän kivikkojuurakon kunkun tavallaan. Et jos normaalisti, jos on vähänkin huonompia alusta, pienemmät renkaat, niin suomalainen kivikkojuurakko, niin se on hyvää reeniä, mutta siitä tulee paha mieli ja hyvä olo. Mut
Tän kanssa tää ei tunnukaan harmilliselle ollenkaan. Voisi enemmänkin vetää kivikkojuurakkoa tämmöisellä vehkeellä. Boxbike Valkyrie Pro. Ja mulla on nyt kolmossettinkin, eli varmaan noin 10 kilowattia käytössä. Nelosta ei tarvitse täällä mettässä. Se on sitten mäkien nousuun. Kakkonen ehkä vähän tuhnusko. Mutta jos tän amatöörille antais testattavaksi, niin kakkosta enempää ei. Tää oikeastaan sanotaan, että amatöörille ei ollenkaan, että pannaan siteet silmille ja kuvaillaan sille, että minkälainen tää pyörä on ja sitten sanotaan, että älä edes kuvittele. No sitten tässä on suhteellisen paksut tupet. Ja isokouraselle varmaan hyvä, mutta normaali kätösille, niin menee kädet normaalia herkemmin pumppiin. Mutta kyllä tää tämmönen enduropolkujen pyörä on, tai kivikko-uurakkopyörä, mutta ei tää mikään yleistyökalu oo. Tää runkogeometria on semmonen, että alamäki pyörätään ei oo. Satula jää liian korkealle, niin kuin sitten taas siihen muutenkin geometria ei oo ihan semmoseen tehty. Sitten tää on hurjan korkea, ja siihen varmaan tottuu. Polkimet tekee oman juttuunsa tässä syystä, että polkimien kanssa pitää olla levelissä. Muussa tapauksessa ne polkimet ottaa kiviä kantoihin. Hirveetä kurakkoa pitkälle. Minne mä tulin? Voi valjeet! Mä haluun tänne. Tohon spooriin kun menee, niin saa kaiken toivon heittää. Niin ettei jäisi mitään vapaa-aikaa niin kuin vielä lenkin jälkeen. Sitten pestäis kaikki. Ja menoks. Joo, ja sitten ei saa saapasta hyvään kohtaan tohon polkimelle takaisin. Sekin on ikävä. Nyt loppu kuitenkin vähän kuraleikki. Tän laitteen learning curve on jonkunlainen. Ihan heti tän kanssa ei vedetäkään sillain niinku vaikka tommosen keskimääräisen monttupyörän tai sähkövahtaimen kanssa, niin se ei kanssa ole suht nopeasti. Mutta tän kanssa, kun tää on niin polkupyörämäinen, niin ei ookaan. Mihin vitsin Kolvejoen haaraan mä oon tullut? Tää on mitään muuta kuin näitä rämeikköjä. Morjes! Meidän enduro-reitti jatkuu tuolla. Laite on kyvykäs. Laite kun mä en testaa näitä sen takia, että mä ottaisin henkilökohtaisesti jonkun laitteen sillä tavalla, että no vitsi, nyt tää ei oo miellytä turkkisen villeen täysin, että tää on aivan paska. Vaan siitä ei tullut mitään. Ei saanut sillä tavalla totutulla tavalla vedettyä keulaa, ei riittänyt siinä teho. Sattu ranteeseenkin. Se oli aivan hanurista. Niin kuin sanottu, learning curve on tässä. No tää ehkä tästä vielä tulee peli. Se vaan vähän jomahti. Voi tarvita puronaa, mutta kyllä tällä vielä ajaa. Niin.
että minähän en testaa näitä sen takia, että mä voisin henkilökohtaisesti pahoittaa mieleni jostain laitteesta. Voi olla, että mä en tykkää sit täysin, mutta sit mä koitan miettiä, että mihin tarkoitukseen ja kenelle tää on. Ja sitä tässä kysytään. Mä sanon, että voi vitsi, kun nyt ei saa jalkaa kunnolla polkimille. Kato, kun nuo polkimet menee karkuun ja sit sä saa päkiä sille totutulle asennolle siihen. Joo. Niin sit mä koitan miettiä, kenelle tää pyörä on. Ja tämä on kivikkojuurakkopyörä. Semmoselle, joka on kokenut ja kenties endurokuljettajalle, enduropolkupyöräkuljettajalle. Kenties enduropolkupyöräkuljettajalle. Mut sit jos tällä jää jumiin, niin ei tuu mitään, vitsi että ärsyttää, kun sit noi polkimet karkaa tosta jalan alta. Sä et saa niitä hyvään asentoon. Sä et löydä jalkoja takaisin siihen, missä niiden pitäisi olla. Koska sä otat yhden jalan pois polkimelta, niin totta kai se toinen polki sitten niin menee sinne ala-asentoon. Vitsi! Mua henkilökohtaisesti vähänkin hankalammassa, vähänkin pienemmässä vauhdissa, niin kuin ei rullatessa, niin ärsyttää tää pyörä ihan sikana. Vitsi mikä vehi. Kaasuvasteeseenkin pitäisi tehdä jotain, mutta siihen on tulos johto. Ja sitten etäyhteydellä Boxbikein porukat sitten säätelee tätä. No sit kun pääsee vauhtiin, niin 27,5 tuumainen rengastus, niin sehän kyllä menee aika hienosti kaikkien epätasaisuuksien yli. Ja sitten kun tämän kanssa oppis olemaan ja elämään, niin sitten varmasti ajan myötä niin tämän kanssa voisi päästä ihan sikalujaa. Mä väitän. Se on niin kevyt, se on niin paljon tehoa. Ja sitten kun oppis ton hissitolpan kanssa toimimaan. Tässä on niin kova regen ja niin snappy. En mä tiedä mitä mä edes puhun enää vitsi. Mennään tonne. Kipeä niin surutta. Mites akku? 44 pinnaa akkua. Otetaan ensin pieni hyppy tosta. Katsotaan, että miten tää niinku käyttäytyy tonne ylämäkeen. Oi terve! Oi terve! Meinasin vetää sieltä selälläni niin, että soi. Näkyyköhän videolla? Oi, ei tuu mitään. Ei saa siis olla kyllä tehoa tuolla hypyn aikana. Noin, ja sit siitä ei tuu mitään. Surronilla tästä menee aivan surutta. Tän kanssa tosi harakiri hasardi. Ei yhtään hyvä. Siis suorastaan peloittava. Mä en niinku arvannutkaan miten se reagoi. Sitten nelonen silmään ja kivetään ylämätä. Ilman ongelmaa. Haluaisin regenia huomattavasti vähemmän tähän vehtiin.
huomattavasti vähemmän. Tän kanssa pitäisi oppia ton hissitolpan käyttö. Et silloin kun pitää jalat laittaa takaisin polkimille, niin istutaan. Ja sitten kun pitäisi saada äkkiä taas satula pois edestä, niin että jos tarvii laittaa jalkaa maahan tai jotain muuta, niin ei kaadu kuin joku vitsi kuollut nauta. Joo, kyllä se nyt vaatii taukoa, se ei enää lähde kulkemaan. Se lämpenee. Kokeillaan sormella. On kuuma. Nyt vaan ajellaan ja ollaan hiljaa. Pikkaseko käy enemmän jaloille, kun joutuu tasapainoilemaan samaan aikaan polkimilla, eikä niinku jalkatapella normaalisti konsanaan. Pyöräilijälle voisi mennä tämmöiselle vähemmän pyöräilijälle oudokseltaan vähän raskasta ja ikävää. $30 akkua. Tää on sen verran korkeita, meinaa tosiaan kaatua, kun tuohon vetää. Ei taida jaksaa huvittaa enää tänään enempää, se on testattu se mitä tarvii. Onko siellä vaihtaja ihan joikerissa? Ei kun se on tippunut tonne väliin. Noniin, ei hätää, otetaan uudestaan. Tän pitäisi nyt niin kuin avustaa mukamas. Vitsi ei avusta yhtään. Ai niin tää on taas lämmennyt. Eli 3. kerta tänään kun pyörä ylikuumenee tommosella amatööriajolla. On aikamoista. $23, 24 pinnaa saattaa nousta akkua jäljellä. No yllättävän hyvin se kestää tossa kuitenkin toi akku, ei se huonoa. No niin, tervetuloa seuraamaan lajille ominaista tai boxbikeille lajinomaista
lajikäyttäytymistä sen ominaisessa habitaatiopaikassansa. Niin todella loistava hard enduro pyörä tämä on myös. Mutta tää poliin tuntuma, että jalka nousisi takaisin oikealle paikalle polkimessa, se onkin hankala. Mutta edelleen nämä paksut tupet vaivaa hirveesti. Heti kipeytyy niinku peukaloin hakaa ja näin. Sanoisin, että tosiasia on, että nämä polkimet on tasan tarkkaan näön vuoksi. Tällä voi joku haluta nimenomaan sillain tyyppisesti ajaa vaikka töihin kauniisti 25 kilsaa tunnissa ja sitten vapauttaa tämän pedon sitten vaikka kotimatkalla polulla. Sitten on kyllä hyvä. Mutta laitontahan se on. Regenistä en kuitenkaan tykkää. Kyllä mä oon sitä mieltä, että tänään se säädetään pois. Ei alaselkä ei juurikaan pihata. Mutta tässäkin mä haluaisin istua ja ottaa jalalla ton mutka, mutta se ei onnistu tän kanssa. Tän kanssa ollaan polkimilla. Ehkä polkupyöräilijä osaisi istua siihen satulaan. Mä en osaa, kun nyt ei löydy jalat takaisin paikalle. Jaa, missä mennään? Täältä. Ui, tönäsin vähän koivua siihen. Toivottavasti se on okei. Tuntuu siltä, että kun tän kanssa pysähtyy ja viima loppuu, niin moottori ylikuumenee. Nyt tää ei kulje mihinkään. Kato, ei mihinkään. Ei edes tohon ylämäkeen mene. Toi lämpeneminen ja ylikuumeneminen on selvä ongelma. Että tässä tapauksessa tää ylikuumenee useammin kuin amatöörikuski. Se on vähän ongelmallinen. Jää vielä selvitettäväksi, että mitä jos tän kanssa pysyy koko ajan liikkeessä, eli toi ajoviima vähän viilentää, että sittenkö, pääsisikö täällä sitten koko ajan. En mä totu tohon satulaan ainakaan niinku muutamassa päivässä.
Mut kyllä toi ihmisluonto tai aivot on niin ihmeellinen, että jos täällä vähän aikaa ajaisi, niin varmaan oppis löytäis tämmösen flow, miten tämmösellä ajetaan. Musta tuntuu, että taas vähän toi menohalu loppuu tällä. Nyt on puolet akusta ajettu. Ja pieni tauko, että saadaan se kaikki jerkku käyttöön. Ei oo kivaa muuten. Kysymys kuuluu, että pääsenkö mä täällä 3 kierrosta. Jos pääsen, niin mä sanoin, että se on riittävä kuntolenkki 3 kiekkaa akulle. Jos pääsee vaan 2, niin on aavistuksen pettynyt kyllä. Koska sitten ei pääse ees tämmönen lievästi ylipainoinen keski-ikäinen perheen isä-amatööri kuluttaa tarpeeksi vielä energiaa. Mä luottavaisin mielin lähden 3. kierrokselle kuitenkin. Noniin. Nyt on annettu ainakin 5 minuuttia olla, että nyt on kokeillaan moottoria. Nyt kestää pitää sormia siinä, mitä mä sanoisin, 50 astetta. Joo, en mene 4 kiekkaa, ei huvita. Mennään odottelemaan. Siellä olisi akkua ollut vielä. Toi näyttää nyt 20 pinnaa, mutta todellisuudessa se nousee vielä. Että ois päässyt 4. kiekan. Pidän sitä ihan hyvänä. Nyt on 16,7 kilsaa tuossa mittarissa. Tuolla 16,2. Ei se nyt hirveesti oo. Et sillä siinä 20 kilometriä pääsee. No niin, 3. ajopäivä. Eilen säädettiin etäyhteydellä tietokoneella regen pois tästä ja kaasun sitä vastaavuuskäyrää pikkasen maltillisemmaksi. Ja sitten lämpötila-asetuksia säädettiin vähän. Nyt pitäisi lähteä tekemään sitten aikaa ja varoa lätäköitäkin. En tiedä, onko tää parhaimmillaan täällä. Täällä on vähän pehmeämpääkin hiekkaa. Risenia on vieläkin vähäsen, mutta nyt on paljon parempi. Ei tuu sitä whisky throttle ilmiä. Lämmin, hieno suomalainen päivä, perjantai-päivä. Oi. Tässä niinku haittapuolena, mitä joutuu tän tyyppisestä pyörästä niinku kompromissina maksaa,
on nämä polkimet. Ja polkimilla ei ole yhtä hyvä olla. Mutta näihin tottuu. Mutta jotta tää on oikeesti stealth bike, eikä niinku stealth bomberit, niinku ootte nähnyt stealth bombereita, niin niissä ei oo mitään stealthia. Ne on pelkästään bomberin näköisiä. Sairaan isot akkukotelot ja sitten toi napamoottori, joka puhutaan kilsojen päästä, että täällä on laittomat kilowatit. Mutta tää pystyy lentämään tutkan alla. Se on tää paras puoli. Ja siitä joutuu maksamaan tästä kompaktiudesta ja että tää näyttää polkupyörältä. Niin sit se väkisin aavistuksen tuntuu myös polkimien osalta. Ja no se teho, sitä ei kaikkea kannata eikä voi käyttää, niin kuin ei startissakaan. Täällä pistettäisiin 80 kilowattia. Ei yhtään hajua miten nopea tää on. Me nähdään myöhemmin vasta playbackilta. No sit se toinen haittapuoli, mikä liittyy näihin polkimiin on, että ettei pysty laittamaan jalkaa maahan periaatteessa eikä istuu satulalla, se on siirtymiä. Tässä niinku ois pakko. Niinku huomaatte, tähän tää pissii koko homma. Ja aika ja homma pissii tähän. Koska oli laskettava maahan, istuttava tohon noin juoksevalle hiekalle. Tää varmaan muuten toi reipas aikainen. No tohon ainakin pissas. Mut potentiaalia on sikana. Katsotaan miten se pysyy nyt sitten lämpäneeksi. Vielä on päästy. Nyt on tän akilleen kantapää, eli juoksuhiekka tämmöisillä renkailla. Jos olisi toisenlaiset renkaat, ei ongelmaa. No pysy menee. Sitten maaliin. Ei voi vetää muuten tällä ihan niin lujaa tohon pattiin. Pitäisi ehkä komppia laittaa pienemmällä. Noniin, siinä oli aika. Sitten on arvioinnin paikka yleispyöräksi, enduroon ja semmoseen, niin en löydä itselleni kutinaa tohon. Mutta ei oo millään vehkeellä mulla toistaiseksi ollut niin hauskaa kivikkojuurakossa kuin tällä pelillä. Tää teki siitä hauskaa, että siihen voin suositella. Ja sitten sen alkuperäinen tarkoitus on olla stealth bike, eli olla piilossa kykenevä fillari, mutta ei herättää mitään huomioon. Sillä voi ajaa sillä hissun kissun tuolla tiellä ja polkee vaikka näön vuoksi. Sitten kun pääsee jonnekin syrjäiselle polulle, niin sitten voi pitää hauskaa, eikä harmita ketään eikä pidä ääntä. Laitontahan se toki on, mutta se täytyy sitten ottaa huomioon siinä asiassa, että mihin sitten itse on valmis.